Aamen. Halleluja. Kiitos. Kuuluuko nyt äänet ja muut? No se ehkä vähän kovempaa kuuluu. Vähän volyymia lisää. Hitu kiertoa. No. Nyt kuuluu paremmin. Kuuluu paremmin. Kuuluuko paremmin? Vielä lisää. Okei. Okay. Hyvä. No niin. Istukaa kaiuttujen vieressä, ei muualla. Mutta okei. Okay. Hei, nosta vielä ylös ja tehdään tämmöinen julistus. Sanotaan näin. Rakas Jeesus. Rakas Jeesus. Avaa sydämeni sinulle tänään. Avaa sydämeni sinulle tänään. Ilmesty minulle tänään. Ilmesty minulle tänään. Täytä minua pyhällä hengellä tulella ja voimalla tänään. Avaa sydämeni ymmärtämään ja korvani kuulemaan ja silmäni näkemään. Avaa sydämeni ymmärtämään, korvani kuulemaan ja silmäni näkemään. Jumalan valtakuntaa. Jumalan valtakuntaa. Vuodata ilmestyksen hengen voima tänään ylläni. Vuodata ilmestyksen hengen voima tänään ylläni. Enemmän kuin koskaan. Enemmän kuin koskaan. Kiitos Jeesus. Aamen. Kiitos Jeesus. Aamen. Halleluja. Näin tapahtukoon. Istukaa. Täyttymyksen ajan herätyksen yksi avainsana on ilmestyksen henki. Niin kauan kuin valoin loista, ihminen on pimeydessä. Ja vain Jeesus on valo, joka voi valaista ihmisen pimeyden. Me tiedämme tämän. Niin kuin se on ikään kuin vaan näin. Mutta me tarvitsemme koko ajan kaikki uusi, kaikki se usko, kaikki rakkaus, kaikki viisaus, kyky, voima, parantuminen, vapautuminen, uudistuminen. Kaikki alkaa ilmestyksen hengen omaksumisesta, ilmestyksen hengen vaikuttamasta ratkaisusta ja avusta. Että nyt yhtäkkiä avautuu joku semmoinen alue, joka aikaisemmin ei ole avautunut vielä. Tämä pyhän hengen olemukseen liittyy ilmestyksen hengen koko, kaikki mahdolliset ulottuvuudet on siis pyhässä hengessä, mutta ilmestyksen henki on se alue, jota me haluamme nyt käsitellä tänään. Että sulle syntyy tämmöinen jonkunnäköinen syvempi kokeminen, kokonaiskuva, kuinka ilmestyksen henki toimii sun kanssa, kuinka Jumala on ilmestyksen Jumala. Ja todellakin niin, mä uskon, että pyhänkin haluaa vuodattaa erityisen ilmestyksen hengen varustuksen meille tänään. Se tulee lähtemään samanlaisena täältä kuin tuli. Aamen. Ilmestyksen henki tulee valaisemaan, Jumalan valo tulee valaisemaan meitä täällä tänään. Aamen. Me janoamme sitä ja sen tähden, kun me janoamme, Jumala tulee sen meille antamaan. Kaikki pyhässä hengessä on ilmestystietoa määritellä tavalla, koska se on valoa, jotain uutta, mitä ihmisellä ei ole aikaisemmin ollut. Jumala näyttää, puhuu, koskettaa, vaikuttaa meihin monella tavalla. Ja kaikki valo, mikä Jeesuksesta tulee, on ilmestyksen hengen valoa ikään kuin. Ja tämän Jeesuksesta tulevan valon, pyhän hengen valon kautta me ymmärrämme kirjoituksia, ymmärrämme Jumalan valtakunnan hengellistä ulottuvuutta, ymmärrämme itseämme, ymmärrämme lähimmäisiämme, ymmärrämme palvelutyötämme, ylimalkaan saamme ymmärryksen elää ilmestyksen hengen voimasta. Ajattelen, miten paljon tai mitä täytyy tapahtua, että ihmisen henki, joka ei ole millään tavalla kytketty aineelliseen, yhtäkkiä saa aineettomasta Jumalan hengen voimasta vakuuttuneisuuden. Jeesus on Herra, Jeesus on pelastaja, Jeesus on parantaja. Tulee tällainen vakuuttuneisuus henkeen ja sitten sielu saa siitä siunauksen. Sielukin tulee vakuuttuneeksi. Tämä Jeesus on pelastaja, parantaja, vapauttaja. Nyt minä antanut hänelle tämä ilmestyksen hengen valtava kyky puhua ihmisen henkeen ja sieluun. Se on tunnettu tosiasia. Nyt vaikka vanhassa liitossa ihmiset, profeetat saivat kuulla Jumalaa ilman uudessyntymistä, niin se ei ollut Jumalan varsinainen suunnitelma. Se oli määrätynlainen tämmöinen poikkeustapaus, sanotaan näin. Jumalalla on aina poikkeuksia määrätyissä ulottuvuuksissa. Synnin vanhankoinnan suhteen ei ole poikkeuksia, mutta hänen suunnitelmassaan on monimuotoisuutta ja meidän pitäisi rajata Jumalaa, koska Jumala pystyy puhumaan ihmisen henkeen ja sieluun silloin, jos hän haluaa. Jumala pystyy pysäyttämään ihmisen silloin, jos hän haluaa.
mutta siihen meidän ei tule luottaa, että törmäillä me niin kuin pääsi tuolla ympäri maailmaa ja odotettu Jumala pysäyttää. Siis nyt me ymmärrämme, että Jumalan suunnitelma on kasvattaa meidät hengen kuulemiseen ja ilmestyksen hengen johdatukseen. No nyt Jumala loi meidän sieluun ja henkeen kyvyn kuulla tätä Jumalan ilmoitusta. Tämä ihmisen kyky kuulla Jumalan ilmoitusta on hänen luomistyönsä. Ei koskaan pidä ajatella, että tämä olisi sattumaa. Jumala on luonut meihin kaikkiin tämän mahdollisuuden, kyvyn ja varustuksen. Ja meidän tehtävä on ikään kuin virittää, purkaa esteet pois ja virittää se lahja, mikä meissä on, niin palavaksi. Että tämä ilmestyksen henki pääsee siis virtaamaan. Jumalan maailmassa on tällainen, ja ihmisten maailmassa yhtäläisesti on tällainen laki, että se mitä ihminen näkee, sitä hän voi alkaa tavoitella. Jos ihminen ei näe jotain asiaa, niin hän ei osaa tavoitella sitä, hän ei voi tavoitella. Kun sinä näet hengessäsi ja sielussasi Jeesuksen ja hänen osoittamansa siunaukset, saat tavoitella niitä, koska sinä näet jotenkin, sun henkeesi tulee kyky nähdä ja sen Jumala haluaa synnyttää meihin. Että me saamme yhä syvemmän ja paremman kyvyn, voimakkaamman kyvyn, herkemmän kyvyn nähdä, mitä Jumala on tarkoittanut meille. Me annamme henkemme virittyä ilmestyksen niin kuin maailmaa ja sielumme virittyä myös tähän maailmaan lisää Jeesuksen nimessä. Tämä näkeminen johtaa toivoon, että hetken tämä voi kuuluakin minulle. Ja kun pyhäkin vahvistaa tätä toivoa, joka sun hengessä ilmestyy näkemisen kautta, ilmestyksen ja vaikutuksen kautta, silloin sun henkeesi yhtäkkiä alkaa vaikuttaa Jumalan uskoa ja sä alat nähdä, että tämä onkin todellisuutta, tämä onkin minun. Ja tällä tavalla ilmestyksen henki synnyttää Jumalan uskon vahvistumisen ja olemuksen ihmisessä. Samanaikaisesti täytyy tapahtua hengen vahvistuminen ja sielun puhdistuminen, mutta tämä Jumalan usko on kytketty näkemiseen. Ja nyt maailmassahan me näemme tämän periaatteen. Kaikki markkinointi, myynti perustuu jollain tavalla siihen, että ihminen näkee tai saa näkökulman tai mielikuva jostain tuotteesta, palvelusta, jota hän haluaa ostaa. Ja hän saa käsityksen jostain eduista, hyödyistä, mitä se tarkoittaa. Hän alkaa nähdä näitä. Tämä on Jumalan maailmassa, hengen maailmassa ihan sama. Kuinka moni on nähnyt, että Jeesuksessa on sinulle parantuminen, täysin parantuminen? Aamen. Sun henki näkee sen. Se kuuluu sinulle. Kuinka moni on nähnyt, että sulle kuuluu pyhän hengen tulen upotus? Saa kirjoituksista. Kirjoitusten perusteella jo me näemme. Me näemme nämä totuudet ikään kuin hengessämme, vaikka ne ei olisi meillä kaikki vielä. Mutta kuule, mä sanon näin, että mitä enemmän ihmisen henki ja sielu katsoo kirkkauteen, katsoo Jumalan maailmaan, Jumalan vaikutuksiin, sitä voimakkaammin hän alkaa kaivata, janota ja tarttua ja uskoa näihin asioihin. Sen takia Jumala kehottaa meitä kiinnittämään katsomisessa nimenomaan Jeesukseen eikä maailmaan. Jos ihminen katsoo maailmaa, hän alkaa hinkoa maailmallisia asioita. Jos ihminen katsoo Jeesuksen vähitellen pyhän hengen voima pystyy näyttämään yhä lisää, kuinka Jumalan maailma on se todellinen, jossa meidät on kutsuttu ja varustettu elämään. Tämä pelastuksen todellisuus on niin yliluonnollinen, että vain ilmestyksen henki pystyy saamaan ihmisen siitä vakuuttuneeksi. Järkeis usko ei vakuuta ihmiset. Meillä on suuri ongelma tämän yhteiskunnassa, kaikissa yhteiskunnassa. Järkeis uskoissa, järjen tiedon kautta yritetään saada vakuuttuneisuutta, yritetään saada voitelua aikaan suorittamisella ja järkeilemällä. Kun pitäisi saada ilmestyksen hengen sisäinen vaikutus, sellainen Jumalan ääni ja puhe henkeen ja sieluun, joka kytkee ihmisen siihen todellisuuteen tämän hengen voimassa. Tämän jälkeen alkaa vasta voitelun virrata, tämän jälkeen alkaa parantumiset toteutua. Kuinka moni on huomannut järkeisuskon turmeluksen muissakin kuin naapureissa, esimerkiksi omassa itsessään. Siinä seurakunnassa on niin järkeisuskon. Mitäs? Lausutaan näin, sano näin rakas Jeesus. Rakas Jeesus, minä täydytin tuomitsen hylkään irti sanon. Minä täydytin tuomitsen hylkään irti sanon.
järkeisuskon turmeluksen. Järkeisuskon turmeluksen. Minä antaudun ilmestyksen hengen vaikutukseen. Minä antaudun ilmestyksen hengen vaikutukseen. Jumalan hengen tulee puhua minulle. Jumalan hengen tulee puhua minulle. Ja minun järkeni ottakoon sen vastaan. Minun järkeni ottakoon sen vastaan. Palvelkoon hengen päämääriä. Palvelkoon hengen päämääriä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Johannes 1 ja 1. Alussa oli suunnitelma tai sana, logos. Ja suunnitelma, sana, oli Jumalan tykönä ja suunnitelma, eli sana, logos, oli Jumala. Jumala ilmoitti itsensä sanassaan ensiksi. Ja hänessä oleva suunnitelma on oikeasti määrätyllä tavalla sama kuin jumaluus itsessään. Jumalassa oleva suunnitelma on aina sitä, mitä hän ajattelee myöskin. Ihminenkin on sitä, mitä hän ajattelee. No nyt hän, Jeesus, oli alussa Jumalan tykönä. Kaikki on saanut syntynsä hänen kauttaan ja ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Hänessä oli elämä ja sitten tuli tämä elämä oli ihmisten valo. Jeesus on valo. Kaikki mitä Jeesuksessa on valoa. Ja täällä on sana pos, joka tulee sanasta fao, eli tarkoittaa loistaa, tulla ilmi. Tämä valo tulee ilmi tämän säteilyn kautta jostain lähteestä, jossa itsessään on se lähde, jolla on se energia ja kyky tuottaa tätä säteilyä. Jeesuksella on kyky tuottaa tämä Jumalan valtakunnan säteily, kirkkaus ja voima. Se jää viisi täytyy tässä tarkentaa. Ja valo loistaa pimeydessä ja pimeys ei ottanut sitä valtaansa. Suomenkielinen teksti kääntää, että pimeys ei sitä käsittänyt. No senkin tavallaan voi niinkin sanoa, mutta kuinka voin ymmärtää sen, että kun sä sytytät pienenkin lampun, niin pimeys ei ota sitä valtaansa sitä lampua. No, pimeys häviää, kun valo tulee. Pimeys, siinä on tämmöinen ottaa valtaansa, katalambano. Kun sä ajattelet nyt itseäsi, omaa elämääsi, niin pimeys sinussa ei voi pitää valtaa, kun valo alkaa loistaa, ymmärrätkö? Ja kun valo alkaa loistaa, kun niin pimeys lähtee, pitää poistaa vaan se varjostuma, se este, ne esteet, jotka estää valon loistamista. Se silloin tarkoittaa, että poistat sielupimeisen valheen sun elämästä, joka peittää Jumalan valon. Mutta kun Jumalan valo alkaa loistaa, niin pimeys joutuu pakenemaan. Valo loistaa pimeydessä ja pimeys ei ottanut sitä valtaansa, ei pystynyt ottaa valtaansa. Pimeydellä ei ole voimaa ottaa valtaansa valoa. Valo voittaa pimeyden. Mutta silloin jos valoa ei ole, niin silloin jää jäljelle pimeys. Kato, valossa on elämä, valossa on energia, valossa on voima, vaikutus. Pimeydessä ei ole muuta kuin tyhjyys. Demonisaatio, se ei ole vihon elää tyhjyyden maailmassa. Sillä ei ole siellä mitään, mikä voisi vastustaa valoa. Se joutuu aina häviölle. Demonit joutuu aina häviölle, kun valo loistaa ihmisen siellä. Aina kun Jumalan valo loistaa siis mielen, sielun, elämän alueelle, niin aina pimeys joutuu pakenemaan. Mä luulen näin, kun tässä meidän täytyy tarkentaa meidän ajattelua. Suuressa uskollista tekee, tai antaa siis pimeyden voimille liian paljon valtaa, auktoriteettia, voimaa. No se on niin suuri. Vihollinen on niin väkevä. Pimeys on niin voittamaton. Tuolla se taas sille. Se on harha kuva. Se on harha kuva, joka syntyy siitä, että valo ei ole olemassa. Ja nyt kun valo tuli maailmaan, Jeesus tuli maailmaan, valo tuli maailmaan, nyt ei tarvitse kuin julistaa Jeesuksen valoa, pyhän ja valoa, Jumalan ilmestyksen tietoa, niin pimeys pakenee. Ihminen on luotu, kato vastaanottamaan. Sun ympärillä on valtava määrä ihmisiä, jotka on luotu vastaanottamaan sitä valoa, joka sinusta virtaa Jeesuksen kautta. Ja pimeys ei voi sitä estää. Pimeys ei pysty, ei pois sille mitä. Valo voittaa pimeyden tämän, kunhan sinä itsessäsi elät valossa. Kunhan sinussa on se valo. Amen. Kiitos Jeesus. Oli mies Jumalan lähettämä, hänen nimensä oli Johannes. Hän tuli todistamaan tässä valosta, että kaikki uskoisivat hänen kauttansa. Ei hän, siis Johannes Kastaja, ollut se valo, mutta hän tuli valosta todistamaan. Todellinen valo, joka valaisee jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan.
tässä on siis apostoli Johannes antaa melko tyhjentävän kuvan evankeliumin voimasta, Jeesuksen olemuksesta ja tarkoituksesta. Maailma on pimeydessä, ihmiset on pimeydessä. Jumala lähettää valo, ja kun valo loistaa, niin ihmisiin tulee valo, ja pimeys pakenee, ja Jumalan valo ilmestyy ihmisiin. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä, jotka eivät ole syntyneet perestä eikä lihan tahdosta eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Valo pääsee loistamaan jokaisen ihmisen sydämeen silloin, kun Jeesus tulee hänen sisimpäänsä. Hän on valo. Hän itse on valo. Jeesuksessa kaikki on valoa. Ja ilmestyksen henki tuo siis meille tämän valon vaikutuksen. Kiitos Jeesus. Sano näin, rakas Jeesus. Rakas Jeesus, kiitos, sinä olet maailman valo. Kiitos, sinä olet maailman valo. Minun elämäni valo. Minun elämäni valo. Valaise minua lisää. Valaise minua lisää. Sytytä minut sinun valollasi. Sytytä minut sinun valollasi. Että minä saan loistaa pimeydessä. Että minä saan loistaa pimeydessä. Ja karkottaa pimeyden voimia. Ja karkottaa pimeyden voimia sillä valolla, joka minulla on sinusta. Sillä valolla, joka minulla on sinusta. Jeesus, minä nyt luovun kaikesta pettymyksestä ja masennuksesta. Jeesus, minä luovun nyt kaikesta pettymyksestä ja masennuksesta. Mielikuvista, että pimeys voittaa. Mielikuvista, että pimeys voittaa. Jeesus voittaa. Jeesus voittaa. On jo voittanut. On jo voittanut. Valo voittaa pimeyden. Valo voittaa pimeyden. Kirkkaus voittaa hämäryyden. Kirkkaus voittaa hämäryyden. Ja valo tulee. Valo tulee. Valo ilmestyy. Valo ilmestyy. Kirkkaus ilmestyy. Kirkkaus ilmestyy. Sairaus pakenee valossa. Sairaus pakenee valossa. Sairaus valat ulos. Kaikki taudit valat pakenevat valossa. Demonit pakenevat valossa. Jumalan valo valaisee ihmisen pimeyden hengessä, sielussa ja ruumiinsa, taloudessa, ihmissuhteessa, palvelutyössä. Jumalan valo valaisee kaiken. Aamen. Kiitos Jeesus. Johannes 3.3. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä tai käsittää tai erottaa järjessään Jumalan valtakuntaa. Siinä on sana eido. Eli ihminen, joka ei ole syntynyt uudessa, hän ei näe, että on olemassa valo, joka karkottaa pimeyden. Uskova, joka elää niin kuin sielun voimien vallassa, eikä näe Jeesuksen kirkkautta, hän elää pimeydessä. Hän ei näe, että Jeesus on valo, joka voittaa pimeyden. Uskoja on liian paljon, jotka elää vaikerruksessa, tappioissa, sairauksessa, puutteessa sen takia, että ne ei näe valoa, valo ei pääse loistamaan. Jeesus haluaa ilmaista valo. Hän ilmoittaa meille valon, hän on valo. Ja nyt Jeesuksen nimessä, koska sun henki, meidän henki on uudessa syntynyt. Mä uskon, että jokaisen henki on täällä uudessa syntynyt, eikö olekin. Niin kato, kun henki on uudessa syntynyt, sinä näet valon, että tämä valon voima virratkoon. Sano näin, rakas Jeesus, sytytä minun henkeä lisää. Sytytä minun henkeä lisää. Anna minun nähdä koko sinun kirkkautesi. Anna minun nähdä koko sinun kirkkautesi. Se valo, mikä sinusta loistaa. Se valo, mikä sinusta loistaa. Täytä minun. Täytä minun. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Aamen. Usko, että Jeesuksen valo koskettaa fyysistä, sielullista, hengen, talouden, elämän, kaikkea alusta. Jeesuksen valo poistaa pimeyden. Jeesuksen pyhän hengen tulee voimaan siis. Voidaan sanoa, että yksi Jeesuksen valon muoto on pyhän hengen tulen voima, joka polttaa roskat, hävittää pimeyden, polttaa sairauden vallan, pakottaa demonit ulos. Tämä kirkkaan voima on valoa, valoa. Jeesus on siinä meidän kanssamme ja se saa valossa loistaa sinussa ja sinuun. Shabrenatso prone. Tämä valon kautta syntyy pelastus. Kato. Jos sielu elää pimeydessä, se ei näe sitä, että sairaus on voitettu Jeesuksessa, demonit joutuu pakenemaan, kaikki köyhyyskirous voitettu, kaikki mielen häiriöt ja rasitukset voitettu, sukukirous on purettu. Se ei näe Jumalan valtaherrautta, jos sielu elää pimeydessä. Mutta jos sielu elää siinä valossa, joka tulee Jeesuksesta, niin silloin sielu näkee, pimeys on voitettu kaikilla elämäni aloilla. Kaikilla elämäni aloilla minulla on Jumalan yhteys, pyhän ja voima, Jumalan kirkkaus. Ja tämä kirkkaus voittaa pimeyden. Sinussa kato, ei ole mitään sellaista, mitä Jumalan valo ei voisi voittaa. Ei sellaista pimeyttä ole olemassa.
Ei ole sellaista sairautta, ei ole sellaista mielen sielun rakennetta tai lokeroa, jonka valo ei voisi puhdistaa. Jeesus pystyy puhdistamaan kaiken. Kaikki itsessään on jo käsitelty Jeesuksen pelastustyössä. Silloin uudessa syntymissä kaikki on jo kääritty Jeesuksen pelastuksen pakettiin ja valo on määrätty loistamaan sinulle. Sinut on määrätty terveeksi. Sinut on määrätty parantumaan. Sinut on määrätty pyhän voiteluun. Sinut on määrätty Jumalan työtoveriksi. Sinut on määrätty tempaukseen. Tempaukseen. Jonain päivänä syntyy seurakunta, jonka pitää olla määrätty tempaukseen. Seurakunta, joka kuolee tänne kaikkein maan tauteensa, niin ei se ole yleistymätön seurakunnan olemuksessa vielä. Nyt sairaudet joutuu pakenemaan, älkää pelätkö. Sairaudet on tuomittu hävimään tässä valossa, joka Jeesuksesta virtaa. Se ilmestyksen voima, että sinä näet ja koet, tunnet, se on, tämä on minun, tämä on täysin minun. Se on ilmestyksen voima. Ja pyörittää pyhäkin näyttää sinulle koko tämän kirkkauden voiman, sen valon voiman. Että mikä tahansa, missä tahansa taistelussa olet ollut, tai olet tulossa tai olet menossa, niin kaikessa on Jeesuksen tämän valo sinun kanssasi. Valo loistaa pimeydessä, eikä pimeys voi saada sitä valtaansa. Aamen. Se bronde. Meidän todella täytyy luopua sellaista uskonnista ajatuksesta, että uskon pitäisi aina elää pimeydessä tai hämäryydessä. Tai aina vähintään kompromissa, aina silloin tällöin vain pieni valopilta. Ei. Uskovan kutsuttu elämän valossa, täydessä valossa, voittajana. Ja se valo on Jeesuksessa. Sykramore. Ja tämä valon lahja on... Siis Jumalan vanhurskaus, se lahja on Jumalan vanhurskaus. Jeesus on lahja. Hänen valonsa on meille lahja. Roomalaiskirje 3:22. Paavali puhuu Jumalan vanhurskaudesta. Se on se valo meissä. Se Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesukseen, Kristukseen, tulee kaikkiin ja kaikille, jotka uskovat. Sillä ei ole yhtään erotusta, sillä kaikki ovat syntiä tehneet, ovat Jumalan kirkkautta vailla. Eli harhautuneet pois Jumalasta ja ovat tätä valoa vailla, mutta he vastaanottavat lahjaksi valon, vanhurskauden lahja. Sen valaistun elämä, sen kirkastetun elämä, joka on Jumalassa, he ottavat lahjaksi vastaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Tätä on tosi vaikea käsittää. Me tarvitaan ilmestyksen ja viisaudenkin käsittämään, että kaikki on kato jo olemassa sinulle. Kaikki on jo annettu Jeesuksessa sinulle. Kaikki on määrätty sinun hyväksesi. Me tarvitsemme vain rakentua, antautua, sulautua siihen totuuteen, että tämä on minun. He vastaanottavat lahjaksi vanhurskauden, eli Jumalan valaiseman elämän, Jeesuksen kaltaisen elämän. He ottavat lahjaksi tämän vanhurskauden. Hänen mielisuosiostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Hän teki sen mahdolliseksi. Kaikki, mitä meille on mahdollista, on Jeesuksessa mahdollista. Tämä ilmestyksen henki tekee meille mahdollisesti nähdä tämän Jumalan valtakunnan totuus. Tämä valtaherrauskautta. Jumalan valtaherran yksi muoto, valtaherran ja muotoja on se, että hän pystyy tekemään synnin orjasta, täydellistä reppanasta ja vaikka minkä maailman... pimeyden palvojasta, hän pystyy tekemään Jumalan pojan ja tyttären. Se on valtaherrautta. Se on valon valtaherrautta, kirkkauden valtaherrautta, pyhän hengen tulen voiman valtaherrautta, joka on annettu lahjana meille. Meillä on oikeus tavoitella tätä, sulautua tähän, omistaa tämä. Me ei ole ollenkaan kukaan, niin kuin, ja mitä syytä olla masentunut ja heikkoudessa ja tappiossa ja vaikerta, että taas tuo viulun jahtaa. Jeesus jahtaa sinua, Jeesus ajaa sinua takaa, hän tulee ja lähestyy sinua saadakseen sen kokonaan. Jeesus ajaa sinua takaa, sä pääset pakoon Jeesusta. Tällainen pakoon kyllä pääsee, Jeesusta ei pakoon nyt pääse. Joo, siis helpottaa kun pääsee siihen, että okei, nyt mä voin elää ihan rauhassa, että kaikki on hyvin. Tämä Jeesus vaan auttaa mua. Aamen, tämä on kiitos Jeesus. Rauha on tullut. Tämä on John Candone. Joo, Jeesus, mutta tulee nähdä, että tämä on Jeesuksessa. Ilmestyksen ennenkin valaisee sinulle. En mä pyydä, että sanot jokaisen meidän nähdä ja käsittää tämä Jeesuksen valtava valovoima. Se, että mikään pimeys ei voi pysyä ihmisessä, joka on ottanut Jeesuksen valon vastaan. Shebrone. Se valo karkottaa pimeyden. Shebrone. Jumalassa on energia. Sieluvihollisella ei muuta tyhjyys ja valhe ja petos. Jumalassa on yliluonnollinen
elämä voima, elämän hengenlaki, ylösnousemus voima. Sen tulee nähdä tämän. Kun sinä näet hengessä ja sielussa, että pelastuksesi on Jeesuksessa, sinä otat sen vastaan. Kun sinä näet, että anteeksi antamuksesi, synnistä pimeydestä pois pääsy on Jeesuksessa, silloin sinä astut hänen anteeksi antamukseensa. Kun sinä näet, että vapautumisesi, parantumisesi on Jeesuksella, Jeesuksessa, sinä antaudut hänelle vastaanottaaksesi tämän. Kun alat nähdä, ilmestyksen henki näytä nämä. Kun sinä näet, että sinun todellinen elämäsi on Jeesuksessa, niin silloin sinä antaudut Jeesukselle ja sulaudut hänelle. Amen. Sibrone. Tämä on mielenkiintoinen tapahtuma täällä apostolien teossa näkemisestä. Apostolien teot 18 ja 24. Ja Efesoon saapui eräs juutalainen nimeltä Apollos. Syntyisin Aleksandriasta, puhetaitoinen mies ja väkevä kirjoituksessa. Tälle oli opetettu Herran tie ja hän puhui palavana hengessä ja opetti tarkoin Jeesuksesta, mutta tunsi ainoastaan Johanneksen kasteen. Aika erityistä. Palava mies, mutta tunsi ainoastaan Johanneksen kasteen. Hän on syttänyt väkevä kirjoituksessa. Hän rupesi rohkeasti puhumaan synagogassa, mutta kun Priskilla ja Akulas olivat häntä kuunnelleet, ottivat hänen luokseen ja selvittivät hänelle tarkemmin Jumalan tien. Sun ympärillä voi olla suuri joukko ihmisiä, jotka sun tulee selvitä tarkemmin Jumalan tien. Että Johanneksen kaste ei riitä. Lapsikaste ei riitä. Tai joku muu uskonnollinen koneisto, jäsenyys ei riitä. Täytyy saada Jeesuksen kohtaaminen. Jumalan koko suunnitelma. Ja kun hän tahtoi mennä Akaiaan, niin veljet kehottivat häntä siihen ja kirjoittivat opetuslapsille, että nämä ottaisivat hänet vastaan. Ja sinne saavuttuaan hän mielisuosion kautta oli suureksi hyödyksi uskon tulelle, kun hän siis sai tietää totuuden. Ja hän jatkoi julistusta ja sitten hän varmaan julisti sitä totuutta, mikä oli tullut hänelle. Kuuntele, sitten sanotaan näin, sillä hän kumosi suurella voimalla julkisesti juutalaisten väitteet ja näytti kirjoituksista toteen. Näytti kirjoituksista toteen, että Jeesus on hoideltu. Hän näytti, hän toi valon. Valo alkoi loistaa. Hän valaisi heidän sielunsa. Näin. Me tarvitsemme näitä kirjoitusten totuuksia aina silloin tällöin näyttääksemme toteen asioita ihmisille. Pelkkä intuitiivinen uskon harjoitus ei riitä. Täytyy tuntea kirjoitukset, täytyy tuntea evankeliumin uuden liiton perustukset. Ja silloin Jeesus voi ilmestyä voimakkaasti. Pyhä näyttää kirjoitukselle ensin luonnollisen ymmärryksen kautta totuuksia. Valo loistaa luonnolliselle ymmärrykselle kirjoituksista pyhänen kautta. Sitten kun ymmärrys on avautunut, niin sitten pyhänen voi muuttaa tämän ilmestystiedoksi. Ja jokainen totuus, mikä sun järjessä on, tulisi muuttua ilmestystiedoksi, joka hallitsee sun elämää. Joka kautta olet kytketty isän valtaistuimen, auktoriteettiin, kaikkeen siunaukseen, kirkkauteen, mitä tulee isästä. Ilmestystieto kytkee sut, sen antaa sulle siihen totuuteen, joka sulla on järjessäsi. Ilmestystieto kytkee sut niin, että sä vapiset ja täriset ja täynnä sähkövirtaa sen totuuden kanssa. Tämä on jumalallinen totuus, tämä hallitsee, tämä johtaa, tämä voittaa, tämä parantaa, tämä vapauttaa, tämä luo uutta, tämä tekee minussa jotain, mitä kukaan muu ei voi tehdä. Tämä toteuttaa Jumalan suunnitelman, kun sä kytkeet sisäänsä ilmestystiedossa, katso siihen. Tähän Jumalan totuuteen, aamen. Sano näin, rakas Jeesus, rakas Jeesus, nyt mä luotan jokaisen tietoni alueen, nyt mä luotan jokaisen tietoni alueen pyhän hengen valaistavaksi, pyhän hengen valaistavaksi, ilmestystiedon valaistavaksi, ilmestystiedon valaistavaksi, että ne totuudet, mitkä järkeni tuo, tietää, että ne totuudet, mitkä järkeni tietää Jumalasta, Jeesuksesta, pelastuksesta, Jumalasta, Jeesuksesta, pelastuksesta, muuttuu ilmestystiedoksi. Muuttuu ilmestystiedoksi Jumalan elämäksi minussa. Jumalan elämäksi minusta. Yhteydeksi Jumalan kanssa. Yhteydeksi Jumalan kanssa. Jumalan voimaksi. Jumalan voimaksi. Jumalan kirkkaudeksi. Jumalan kirkkaudeksi. Kiitos Jeesus. Aamen. Kiitos Jeesus. Aamen. Halleluja. Näin tapahtuu koon. Kun näin tapahtuu, niin silloin se siirryt ilmestyksen hengen hallitsemaan maailmaa, jota ylittää sun järjen ajattelu, ylittää sun sielullisen spekulaation. Ja sinä siirryt pilven alle, jossa pilvi kuljettaa sinua. Ja sä et voi muuta kuin kulkea pilven kanssa, amen, koska pilvi menee edellä ja sinä menet sen perässä sen kanssa, eikä toisinpäin.
Kiitos Jeesus. Shebronotse. Paavali valaisi efesolaisten sydämiä efesolaiskirjeessä mielenkiintoisella tavalla. Hän ensin katso aloittaa tämmöisestä näin. Efesolaiskirja 1 ja 3. Oletko varma, että ymmärrät, mitä tässä sanotaan? Me olemme lukeneet tämän 10 kertoja. Mä esitän tämmöisen kysymyksen, retorisen kysymyksen. Oletko varma, että ymmärrät, mitä tämä tarkoittaa, tämä, mitä Paavali kirjoittaa Efesolaiskirja 1 ja 3 ja siinä eteenpäin. Ylitset olkoon meidän Herramme, tankan Jeesuksen, Kristuksen, Jumalan ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisessa, kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa, kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Ymmärrämmekö, mitä tämä tarkoittaa? Ymmärrämmekö, mitä tämä tarkoittaa? Hän on poistunut sen sairaudet, masennukset, tappiot, köyhyydet, kiroukset, kaikki. Tämä hengellinen siunaus, Jeesuksen pelastuksen voima on tullut sun henkeesi ja johtaa sinut sisäisen ihmisesi hallitsemaan Kristuksen kanssa pimeyden valtojen ylitse, alkeisvoimien ylitse. Ja sinä et koskaan enää vaikerra, et ole koskaan sairas, etkä tautinen, että meillä on tavallaan räjinnälle kulkata. Koska ylösnousu voima virtaa sinut. Niin kuin hän ennen maailman perustamista oli hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään. Rakkaudessa. Oletko varma, että oli pyhä ja nuhteeton rakkaudessa Jumalan edessä? Vai koetko itse syytöstä? Koetko häpeä? Koetko tappiota? Koetko epäonnistumista? Kiusaako vihollinen sua jollain alueella? Tuli tehtyä tuossa vähän syntiä. Kuinka on? Olemmeko me varmat, että me olemme valitut ja määrätyt pyhinä ja nuhteettomina Jumalan eteen rakkaudessa? Sillä tavalla, että mikään ei voi pysäyttää tätä rakkautta. Mikään ei estä sitä. Ei ole muuta. Ei ole syntistä minuutta enää. Ei ole raihnaista minuutta. Ei ole repänä minuutta. Ei ole luuseri minuutta. Ei mitään kuoleman varjoa. Vaan kaikki hengenen sinus Jeesuksessa Kristuksessa on vapautettu sinulle. Sen Jumala teki. Edeltäpäin määritän meidät pojaksi ottamiseen. Paavali selittää, että tämä on edeltäpäin suunniteltu juttu. Kato, ei tämä nyt ollut, että Jumalan pitää tehdä jotain, kun tuli ongelmia siellä. Edeltäpäin suunniteltu juttu ja kaikki toimii Jumalan tahdon ja kaikki valtioiden mukaan. Edeltäpäin määritän meidät pojaksi ottamiseen hänen yhteyteensä. Mitä tapahtuu, kun sä paat todellisesti puhelimen laturin pistokkeeseen ja siinä alkaa virrata ylösnousemuksen? Mitä siellä puhelimelle tapahtuu? Se kokee ylösnousemuksen. Ja se ei voi siellä mitään. Se alkaa taas vastata puheluihin ja näyttää sulle viestejä. Mutta jos et sä paa sitä sinne, niin se on kuoleman oma. Mutta tämä, sinut on määrät yhteyteen. Sellaiseen yhteyteen, ymmärrätkö? Yhteyteen, jossa valo virtaa ja poistaa pimeyden. Sinut on määrätty sellaiseen yhteyteen, jossa valo virtaa, valo loistaa ja poistaa pimeyden. Kuinka paljon pimeyttä Jumala poistaa ihmisestä? Kaiken. Mutta eikö sitä syntisen, eihän tässä uskolla voi kaikkea voittaa, että kyllä se ihminen on sellainen. Se on sieluista ajattelua. Jumala ajattelee näin. Jumala ei ajattele niin kuin sielullinen, uskonnollinen, reppana ihminen ajattelee. Jumala ajattelee Jeesuksen pelastustyön kautta, Jeesuksen kaikki valtiudet, täydellisen yliluonnollisen lunastuksen kautta, joka on Golgatan ristillä tapahtunut jo. Ja sen lahja on meille annettu. Tässä se on. Ottakaa. No nyt kysymys on siis siitä, näemmekö me tämän valon, johon Jeesus on meidät pelastanut. Koko tämä, nämä kolme jäänkki, mitä Paavali kirjoittaa. Näemmekö, omistammeko sen valon? Omistammeko? Vai kerrammeko? Kiusaako vihollinen? Vaivaako pelko? Epäusko? Masennus? Tappio? Vaivaako se? Vai näetkö tämän kirkkauden? Näetkö tämän lupauksen todellisuuden? Hallitseeko tämä valo sinua? Tämä on se pointti on tämä. Paavali tiesi, että tämä on valtava sanoma. Ja sen takia hän rukoili kaksi merkittävää rukousta, että efesolaiset pääsisivät tämän valon omistamiseen. Ja 15. ensimmäinen luku. Sen tähden, kun kuulin siitä uskosta, joka teillä on Herrassa Jeesuksessa ja teidän rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan, en minäkään lakkaa kiittämästä teidän tähtenne.
kun muistelen teitä rukouksessani, anoen, että meidän Herramme Jeesuksen, Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan, näiden totuuksien tuntemisessa, omistamisessa, ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että näkisitte, erottaisitte ymmärryksessänne, mikä on se toivo, johon on teidät kutsunut, kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus, se valaistu elämä on hänen pyhissään, joka kuuluu sinulle yhtä lailla kuin hänelle tahansa. Ja mikä hänen voimansa yläpalttien suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme. Suurensa uskovista haluaa ja pystyy nyt jotenkin palvomaan ja kiittämään Jeesusta hänen suuruudestaan. Mutta kuinka moni uskovista näkee, sinä olet määrätty osalliseksi tästä Jeesuksen kirkkaudesta. Että sinussa tapahtuu muutos, sinussa ilmenee tämä Jeesuksen pelastuksen suuruus. Että sinä pääset eroon pimeydestä Shebronda kantoon. Jumalan tarkoitus ei ole vain, että näkisimme uskonnollisesti Jeesuksen ja Isän suuruuden. Se on jo hyvä asia, siitä voi lähteä mikään. Mutta Jumalan tarkoitus on, että me näemme Jeesuksen ja Isän suuruuden, kirkkauden, tämän sanoman kirkkauden siinä, että Jeesuksen kautta ja Jeesuksessa meillä on täydellinen pelastus synnistä, sairaasta, kuolemasta, pimeyden vallasta. Meillä on kirkkaus, pyhän tuli ja voima, voitollinen uusi elämä. Kaikki tämä on määrätty olemaan meissä, tulemaan meihin. Tämä meidän tulee nähdä. Se on Jumalan kirkkautta, että tämä tapahtuu ihmisessä. Jumalan kirkkaus itsessään on jo täydellinen, ei siinä ole mitään lisättävä. Mutta se kirkkauden manifestaatio, että ihminen tulee siitä osalliseksi, se on suuri siunaus. Se on suuri läpimurto, että ihminen saa osallisuuden tästä kirkkaudesta. Se on hänen kaikki valtiuttaan. Ilmestyksen viisauden henki tekee tämän mahdolliseksi. Sitä rukoilin tämän toisen rukouksen, Efesolaiskirjeen 3.14. Sen tähden notkistan polveni Isän edessä, josta kaikki meillä Isä on, taivaassa ja maan päällä saa nimensä, että hän kirkkaudensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta ja Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissänne niin, että teidän rakkauteen juurtuneena ja perustuneena voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja pituus ja korkeus ja syvyys on. Ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä, että tulisi täyttää Jumalan kaikkea täytettä. Nämä kaksi rukousta Paavali rukoili sen jälkeen, kun hän antoi valtavan sanoman, valtavan täyden sanoman kaikista hengestä siunauksesta Kristuksessa Jeesuksessa. Paavali ymmärsi, pyhänkin näytti, ehdosolaiset tarvitsevat Jumalan avun, että he voivat käsittää tämän, mitä heille on Jeesuksessa ilmoitettu ja annettu. Me jokainen tarvitsemme tämän apu. Me tarvitsemme viisauden ja ilmestyksen hengen käsittää ja ymmärtää, mitä Jumala on meille antanut. Sano näin, rakas Jeesus, ja tunnustan, että minä tarvitsen ilmestyksen viisauden hengen. Ja tunnustan, että minä tarvitsen ilmestyksen viisauden hengen, voidakseni käsittää ja omistaa. Voidakseni käsittää ja omistaa sen kirkkauden ja ne lupaukset. Sen kirkkauden ja ne lupaukset, jotka minulla on Jeesuksessa, Jumalan yhteydessä. Anna ilmestyksen viisauden henki tänä päivänä. Valaise sydämeni silmät. Avaa korvani ja silmäni näkemään ja kuulemaan. Sinun kirkkauttasi, Jeesus, valaise minun henkeni. Täytä minun henkeni sinun henkesi voimalla. Kirkkautesi mukaisesti. Että mun henki nousee ja vahvistuu. Jolla minä saan omistaa Jeesuksen Kristuksen sisimmässäni. Ja tulla tuntemaan Kristuksen rakkauden. Ja tulla täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Tämä on kiitos, että sinä annat tämän koskettaa minun tänään. Ilmestyksen henki laskeudu tänään. Valaise minut. Muuta minut. Puhdista minut. Luo minut uudeksi. Tällä alueella. Tän. Kiitos Jeesus. Ja pimeyden vallat, jotka estää tätä ulos. Väistykää, poistukaa. Tän. Kaikki kirous, synti, sairaus, kuolema ulos. Tän. Jumalan elämä, Jumalan valo. Loistakoon tällä alueella. Tän. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Nyt kun me ymmärrämme tämän pelastuksen koko sisällä,
niin me voimme todeta muutamia tällaisia asioita ensinnäkin koskien parantumista. Sinä et tarvitse ensisijaisesti fyysisen ruumiisen parantumista, vaan kaksi asiaa. Ilmestyksen visuuden hengen. Nähdä, että Jeesuksen haavojen kautta olet parannettu. Nähdä, että sä olet parannettu Jeesuksessa, hänen haavojen kauttaan, Jumalan suunnitelman mukaan. Toiseksi, sinä tarvit Jumalan rakkaudesta ja ilmestyksen hengestä nousevan uskon omistajana. Siis parantuminen, Herra parannaminen. Ihmistä haluaa parantua. Mä oon sanonut, ties kuinka monen uskovalle, että sinä tarvitset parantua, vaan sinä tarvitset uskon vastaanottaa parantuminen. Sinä tarvitset ilmestyksen siitä, se kuuluu sinulle. Jeesuksen haavojen kautta olet parannettu. Sinä tarvitset ilmestyksen omistaa, tämä kaikki on jo sinun. Ja silloin voi voitolut, tuli tulee lankemaan, pyhän tuli tulee laskeutumaan ruumiisi ylle ja parantaa, vapauttaa sinut. Ja sä pyydät tänäkin päivänä, kenen tahansa elämässä on joku sairaus, vamma, vaiva, tuska, kipu, sielussa joku trauma, Herra, sinun valosi loista, halaa se, poista, pakene pimeys, väisty, Jeesuksen nimessä, se pronteeno, epäuskot, tuskatila, väistykää, asennukset, tulos, se bronte, kaikki mikä on Jumalan järjestelmän vastaista ihmisen elimistöstä, syövät, tulehdukset, painostukset, kaikki ulos, Jumalan kirkkauden, valon tulee valaista, valo, valaisen meidän, valo, Jumalan valo, valaisen meidän, Jeesuksen nimessä. Sitten toinen fakta, me emme tarvitse ensisijaisesti, että meidän puolesta me rukoillaan parantumista, ei ensisijaisesti, vain hätätilassa, silloin kun mitään muu ei auta. Nimittäin me tarvitsemme ilmestyksen ja viisauden hengen tuntea, kokea, omistaa, sulautua Jeesukseen, omistaa hänessä tuleva terveys, parantuminen, pyhänin tulessa vaan hengen läsnäolossa. Siinä, missä me olemme, siinä, missä me palvomme Jumalaa, me vaan omistamme tämän, me asetumme siihen Romaskirjan 8. luvun totuuteen, että jos kerran Jumalan henki asuu teissä, niin hän on eläväksi tekevä teidän kuolevaisen ruumiinne, hänen henkensä kautta, joka on teissä. Usko tämä totuus. Usko. Siinä saa levätä Jumalan hengen läsnäolossa. Ja siinä Jumalan hengestä loistaa valo, joka poistaa pimeyden, poistaa sairauden vallat, sielun traumat. Anna tämän hengen vallat, anna hengen virrata, anna hengen valaista. Kaikki elämäsi alueet on Herra, kirkkaus, valta, kaikki pimeys ulos. Ja se pimeys, mitä Jeesus näyttää, sinä irtisanot sen ilolla. Ulos vaan, amen. Sitten kolmanneksi, me emme tarvitse tällaisia mantteleita, että nyt mä otan tuonne Wicklesworthin manttelin, sen niin kuin kiinnostaa mua, niin tämä John Lakenkin mantteli on kyllä aika kova juttu, mutta sitten naiset voi miettiä Maria Woodward Etteriä tai Katrin Kuulman, no hänen manttelinsa, se olisi kova juttu nyt kun tuonne aulassa, niin manttelit on vapaana tuolla naulakossa. Emme tarvitse tällaisia satuja, vaan me tarvitsemme, tiedätkö mitä? Sinä tarvitset ilmestyksen ja viisauden hengen, kytkeytyä pyhän hengen tuleen ja voimaan Jeesukseen tässä ja nyt. Ja ottaa se voitolo, joka sinulla on nyt taivaasta tässä hetkessä ja virrata siitä ja tuoda sitä kirkkautta ilmi. Ja sä et mieti, kenen mantteli sulla on päällä. Tietysti sulla on jotain vaatteita, mitä on päällä. Mutta tämä on semmoista uskonnollista ajattelua, että ihmiset kuvittelee, että tällaisia voitolo siirtyy jotenkin tällaisen satujen kautta. Mutta voitelu siirtyy pyhän hengen tulen kautta, valon kautta, joka loistaa sinuun. Ja kun sinä avaudut valolle, niin valo loistaa sinuun ja valo pitää huolen. Sinun tulee oma voitelu ja kukaan ei tule jäljittelemään sinua. Jumala on varmistanut jokaiselle oman voitelun, oman ajan voitelun, mikä nyt kussakin hetkessä tarvitaan. Joo, sinä sulaudut Jeesukseen pyhän hengen tulen virrassa ja annat voitelun virrata. Tämä on Tsebronia, sinä olet nyt hetkessä koko ajan tässä. Jumalan virras vaan. Okei, no nyt mä muutama sana siis. Kuinka minä uskon siitä, tai sen, että sä voit siirtyä hengen maailmaan, luonnollisen maailman hallitsemasta olotilasta. Sä voit siirtyä hengen maailmaan. Siirtyä ilman, että tarvitse tavallaan niin kuin, mitään räjäyttää. Sä vaan siirryt. Mä opetan tämän uudestaan, koska tämä on hengellinen totuus ja ihmisten on vaikea uskoa tätä.
Ihmisten on vaikea uskoa sitä, että hengen maailma on tässä lähellä näin. Se on niin lähellä, että sinne voi siirtyä. Ihminen on luotu siirtymään hengen maailmaan. Sisäisen parantumisen voima on nimenomaan sitä. Ja sisäisen parantumisen tarve on sitä, että tämä hengen maailma niin vapautuu sinne vapaudut tilaan, että sinne pääset tähän hengen niin kuin valitsemaan tilaan. Johannes 10 ja 1. Jeesus sanoo, todisti, todisti, minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta. Se on varassa ryöväri. Tämä Jeesus puhuu tässä näin totuuden nyt, että tämä, hän on hyvä paimen. Hän tulee ovesta sisään, mutta varas yrittää tulla väärän tavalla ja aidan yli ja mistä se tulee. Niin tämä on luottamus Jumalaan, että Jeesus tulee ja hän avaa meille suunnitelman meidän tahtomme kanssa yhdessä ja me pääsemme tähän Jumalan valtakunnan suunnitelmaan. Mutta joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Hylkää kaikki vihollisen traumaattinen painostus, noituuden harjoitukset, mitä ikinä elämässä on ollut väärin ja pimeä, koska hylkää ne kaikki, tang. Ne on vihollinen varas on tullut vääriä reittejä, yrittänyt tulla, mutta Jeesus tulee sinun, Jeesus tulee nyt sinun elämääsi ovesta. Siitä ovesta, jonka sinä avaat hänelle, on aina tullut vain ovesta, jonka sinä avaat, jonka pyhä hengen voi tullut vapauttaa sinut avaamaan. Ja nyt sä voit luottaa siihen, että Jeesus tulee sinuun. Jeesus, mä pyydän, että sä tulet tänä päivänä jokaisen ihmisen elämään enemmän kuin koskaan. Sen tulet tänne sydämen ja hengen sisäisen maailmaan niin, että sinä avaat tämän ilmestyksen hengen maailmaan siirtymisen alueen. Sen takia sinä avaat tämän alueen ja kaikki pelko, kaikki niin kuin demoninen kiusa ja kirous, mikä sillä alueella on, poistuu, väistyy. Epäusko väistyy, sielulliset vastaväitteet väistyy. Sun tulee tiedostaa, että sä oot luotu hengen maailmassa elämään. Sitähän on todistuksena se, että sä siirryt taivaassa jonain päivänä. Siellä on hengen maailma, eikö niin? Sitä varten sä oot luotu. Totta kai sulle täytyy täälläkin olla kyky siirtyä hengen maailmaan, eikä sitä varten pyhä henki on sinussa. Hän kasvattaa meidät siirtymään hengen maailmaan, elämän hengen maailman olosuhteissa, ulottuvuuksissa. Amen. Sitten Jeesus jatkaa Johannes 10:3. Hänelle ovenvartija, eli pyhä henki, avaa ja lampaat kuulevat hänen ääntänsä. Hän kutsuu omat lampansa nimeltä ja vie heidät ulos. Pyhä henki on siis ihmisen hengen vartija, puolustaja, neuvonantaja jo ennen pelastusta. Pyhä henki vartio ihmisen henkeä. Sieluvihollinen pääsee vain ihmisen sielun maailmaan. Ja nyt jos sun sielu on haavoittunut sieluvihollisen kosketuksesta, Jeesuksen nimessä kaikki sieluvihollisen pelottelu, uhkailu, uhittelu, valhe, vääryys, sidokset, poistukoon. Sano näin, rakas Jeesus, nyt minä tuomitsen, hylkään ja irtisanon. Kaikki sieluvihollisen kosketukset omaa sieluani vastaan. Demonien kosketukset. Siellä on haavat ja vammat. Pelot, noituuden valheet. Kaiken pimeyden vaikutukset. Minä tuomitsen ja hylkään. Minä avaan oveni. Henkeni ja sieluni oven. Elämäni oven. Tule Herra Jeesus. Pelastaa ja lunasta ja vapauta minut. Minun sieluni kaikesta pimeyden vaikutuksesta, jotka estäisivät ilmestyksen hengen maailmaan siirtymistä. Avaudun sinulle. Pimeys pakene. Minä luotan sinuun, Jeesus. Minä luotan pyhään henkeen. Kiitos Jeesus, että sinä avaat tämän alueen. Amen. Johannes 10:4. Ja laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä ja lampaat seuraavat häntä. Siellä ne tuntevat hänen äänensä. Ajana kuule Jeesuksen ääni. Me tiedämme, hänellä on erilainen ääni kuin demoneilla. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska eivät tunne vierasten ääntä. Ja sitten täällä on kiinnostava yksityiskohta. Tämä kuvauksen Jeesus puhui heille, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hänen puheensa tarkoitti. Jeesus näki, että nyt meni niin kuin vesi hanhen selästä. Nyt ei tarttunut tämä sanoma.
koska he eivät olleet uudessa syntyneitä, mutta Jeesus odotti jotain valon syttymistä. Jotain valon syttymistä hän ilmeisesti odotti, koska sitten hän jatkaa Johannes 10 ja 7, niin Jeesus vielä sanoi, hän sanoi uudestaan tämän saman asian. Ja vielä syvemmin. Totisesti minä sanon teille, minä olen lammasten ovi. Kaikki, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat varkaita ja ryövereitä, mutta lampaat eivät ole heitä kuulleet. Minä olen ovi. Ja jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu. Ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Nyt voidaan taas kysyä, olemmeko mekään ymmärtäneet, mitä tämä tarkoittaa. Tässä, kun muutamia vuosia sitten tutkin tätä kohtaa, niin huomasin, että mä en ollut ymmärtänyt tätä, mitä tämä tarkoitti. Jeesus tarkoittaa tässä, hän on käyvä sisälle, käyvä ulos ja löytävä laitumen. Me saamme mennä sisälle Jumalan hengen maailmaan, vierailla hengen vaikutuksessa, olla hengen johdatuksessa, hengen vaikuttamassa palvelutilanteissa, missä tai maailmaa mahdollisesti, missä vaan Jumala haluaa kuljettaa fyysisen siirtymisen, hengessä siirtymisen kautta. Mutta me saamme myöskin tulla takaisin, me saamme olla tässä maailmassa luonnollisen olosuhteen ja hengen vaikutuksen kautta seurakunnan uskon yhteyksissä täällä ja löytää laitumen siellä. Tämä on erittäin syvällinen. Tämä on äärimmäisen syvällinen totuus. Meillä on vaikea käsittää tätä. Mutta nyt, kuinka moni uskoo, että tämä on mahdollista nyt näin? Ja tässä Jeesus ilmaisi, hän avaa tässä tämän oven. Hän sanoo, minä olen nyt ovi. Jeesus on ovi, hänen kautta mennyt sisällä hengen maailmaan, hänen kautta on tullut sen hengen maailmassa takaisin, luonnollisen maailman, eikä sun tarvitse kuolla sen takia. Että kun sä pääset hengen maailmaan, niin sä et pääse enää takaisin luonnolliseen maailmaan. Sun ei tarvitse kuolla. Jeesus pelastaa sen sitä. Hänessä on valmistettu reitti, hän on ovi. Hänen kauttaan sinne pääset kulkemaan tämän oven kautta. No tämä ovi siis ei ole ovi, tämmöinen kääntöovi, joka kääntyy pois ihmisen tieltä, vaan se on ovi, joka on suljettu. Ja sinä menet sitä ovesta läpi niin, että sä muutut tämän oven kaltaiseksi, eli Jeesuksen kaltaiseksi. Sinä menet Jeesukseen muuttumisen kautta siitä reitistä eteenpäin, jossa Jumalan valtakunta ilmestyy. Siinä on dia, sana dia, eli Jeesuksen muuttumisen kautta sinä menet. Ei niin, että nyt on tuollakin on ovi auki. Kuinka moni muuten on mennyt tuohon huoneeseen tuosta ovesta? Te olette tehneet voimallisen teon. Mä oon mennyt vaan tuohon huoneeseen tuosta oviaukosta. Kun ei ole mitään, siinä on mitään estettä. Mutta kun sä panon ovi kiinni, niin siinä onkin Jeesus. Ja sä et saa Jeesusta pois tieltä. Et sä et pääse sinne huoneeseen, jos sä paat Jeesuksen pois tieltä. Silloin sä et pääse tuonne huoneeseen. Toisin sanoen, silloin kysymys on siitä, että meidän tulee muuttua Jeesuksen kaltaiseksi, hylätä pimeys, ottaa hänen pelastuksensa vastaan, täyttää pyhällä hengellä, antaa meidän mielemme, sielumme, elämämme puhdistua Jumalan pojan kaltaisuuteen, tullaksemme siihen asemaan, päästäksemme niihin oikeuksiin, siihen varustukseen ja kykyyn, jonka kautta me pääsemme hengen maailmaan. Amen. Sitten mä esitän sulle tämmöisen pienen pohdiskon aiheen ja pidetään sen jälkeen tauko. Johannes 10 ja 16. Minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä lammastarhasta. Myös niitä minun tulee johdattaa ja ne saavat kuulla minun ääneni. Ja on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Miten tämä tarkoittaa, kun Jeesus koko ajan palvellessaan täällä Israelin kansan keskuudessa sanoi, ihmisen poikaa ei ole lähetetty muuta kuin Israelin kansaa varten. Sitten hän sanoi, minulla onkin muita lampaita. Oliko nyt niin, että Jeesus palveli pyhän hengen vaikutuksessa, ilmestyksen hengessä, muiden kansojen keskuudessa, kohtasi siellä määrättyjä ihmisiä, valittuja ihmisiä ja osoitti heille olevansa Jumala. Menikö hän parantamaan sairaita ilmestyksen hengessä silloin, kun hän oli hiljaisuudessa vuorolla rukoilemassa. Ja hän palveli hengen on vaikutuksessa. Kuinka moni on kuullut, että uskoo, että tänä päivänä saattaa käydä palvelemassa hengen kautta ja missä muissa maisemissa niin sanotusti
tai välttämättä liikkua, ei tarvitse liikkua siis fyysisesti, vaan hengen kautta. No jos tämä on uskovilta tänä päivänä mahdollista, niin uskotko, että Jeesus saattoi harrastaa tätä? Jumala teki asioita Jeesuksen kanssa, niin kuin Johannes sanoi, jos kaikki mitä hän teki kirjoittaisiin ja kirjoihin, niin ei mahtuisi tähän koko maailmaan ne kirjat. Siis nyt minä uskon, että Jeesus kohtasi ihmisen. Ja on erityinen kiinnostava tämmöinen kosketuspinta on tässä, että täällä inuittien eristyneessä yhteisössä, joka on Baffinin maa, Kanadan Eskimot, siellä siis semmoisessa maastossa, jossa niin sanotusti länsimainen ihminen ei varmaan haluaisi olla, siellä ei ole muuta kuin hylkeitä ja kylmyyttä ja jotain muita eläimiä siellä. Niin näissä, täällä siis Baffinin maan, näiden Eskimoiden kulttuurissa tunnetaan tällaisia asioita kuin pimeys ja valkeus. Ja siellä on perinnäistietona liikkuu tietoa ihmisistä, jotka kun ne kuoli, niin ne meni niin kuin semmoiseen välitilaan. Toisella puolella pimeys ja toisella puolella valo. Ja siellä valon puolella oli ovi ja hän tavoitteli sitä ovea, mutta ei saanut sitä auki. Niin kuin raamatullisia ilmestyksiä. Tällainen, on tehty tämmöinen elokuva kuin Transformation 2. Kuinka moni on nähnyt tämmöisen elokuvan Transformation 2? Niin siinä kuvataan, kuinka inuitit tiesivät uudesta uskonnosta ja miehestä nimeltä Yeshui. Ja sitä niin kuin levitettiin sitä tietoa inuitien keskuudessa. Tällainen on ilmestynyt. Ja tiedettiin, että tämä Yeshui on Jumalan poika. Miten se on mahdollista, että tämmöinen tieto on täällä niin kuin inuittien keskuudessa? Onkohan Jeesus ilmestynyt jo silloin, kun hän palveli voideltuna ilmestyksen hengessä siellä maailmassa? Totta kai Jumala voi ilmoittaa sen myöhemminkin, siitä kysymys. Mutta erikoista on, että kun täällä inuittien keskuudessa julistettiin Uuden liiton suurta ilosanomaa sitten nykypäivinä muutamia parikymmentä vuotta sitten se Baffinimaan herätys oli, niin ne ottivat koko sydämesti vastaan, niin sinne alueelle tuli merkittävä herätys. Eli kysymys on siis, mitä tapahtui niinä hetkenä, kun Jeesus meni ylös vuorelle yksinäisyyteen? Matteus 14.23. Ja laskettuaan kansan, hän nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. Ja kun ilta tuli, oli hän siellä yksinänsä. Toinen tapaus, Markus 1.35. Ja varhain aamulla, kun vielä oli pimeä, hän nousi ja lähti ulos ja meni aution paikkaan ja siellä hän rukoili. Emme tiedä, mitä tapahtui näissä Jeesuksen rukoushetkissä. Nyt Jeesus eli täysin mittaisesti Jumalan valtakunnan kaikkien siunaukseen ja voitelujen alueella. Hänet ei ollut pidätetty mikään. Hän ei ollut synnin esteitä. Hän eli sitä rikkautta, mikä Jumala on pelastetulle valmistanut. Joten nyt siis mun sanoma on se, että älkäämme nyt jarruttako tai rajoittako Jumalaa. Älä rajoita Jumalaa, miten hän voi toimia sun kanssa. Älä rajoita sitä, miten Jumala voi vaikuttaa sinuun. Ilmestyksen hengen maailma on rajoittomuuden maailma. Vain meidän valaisematon sielu asettaa rajat. Ja kun Jumalan valo, mitä enemmän Jumalan valo valaisee, sitä niin kuin suuremmaksi, avaramaksi meidän sielu ja elämä tulee. Yhtäkkiä sä käsit, okei, tämä ei kuulu. Israelissa piti aikanaan, että Jumalan valtakunta kuuluu vain israelisille eikä pakanoille. Jumalan alhaalta ajatteli, se kuuluu kaikille kansoille. On valtava määrä tällaista niin kuin rajoittavaa sielun rakennetta, jonka ilmestyksen hengen täytyy murtaa. Noustaan nyt ylös ja rukoillaan tätä, että tämä ilmestyksen hengi vapautuu ja meidän sielun rajoitukset murtuu. Sano näin, rakas Jeesus, tunnusta, että mun sielussani on rajoituksia. Tunnustan, että mun sielussa on rajoituksia, demonisia valheita, tämän maailman ruhtinaan valheita, lukkoja ja pimeyden esteitä, jotka vastustaa ilmestystietoa, Jeesus, sinun maailmasi on rajattomuus, kirkkaudessa, jossa ei ole pimeyttä, Jeesus, auta minua avaamaan sieluni ahtaus.
Jees, auta mua avaamaan sielun ja ahtauden. Minä luovutan sielun ja ahtauden. Minä luovutan sitä sielun ja ahtauden. Minä haluan täyttyä avaruudellasi. Minä haluan täyttyä avaruudellasi, suuruudellasi, suuruudellasi. Päästä Jumalan ajatuksiin. Päästä Jumalan ajatuksiin. Päästä ulos omasta ahtaudesta. Päästä ulos omasta ahtaudesta. Kaikki vankilat murtukoot sielussa. Kaikki vankilat murtukoot sielussa. Jumalan suunnitelma ilmestykää minuun. Jumalan suunnitelma ilmestykää minuun. Jokainen pimeyden este ulos. Jokainen pimeyden este ulos. Ilmestyksen henki valtaa. Ilmestyksen henki valtaa. Jumalan kirkkaus täytä minut. Jumalan kirkkaus täytä minut. Ootan niin, että minä tulen täyteen Jumalan kirkkautta. Että minä tulen täyteen Jumalan kirkkautta. Sairauden valot ulos. Sairauden valot ulos. Sielun traumat ulos. Sielun traumat ulos. Epäusko ulos. Epäusko ulos. Masennus, tappio, heikkoudet ulos. Masennus, tappio, heikkoudet ulos. Jumalan koko siunausvalta. Jumalan koko siunausvalta. Jeesuksen Kristuksen täydellinen hengellinen siunaus ilmestyy. Jeesuksen Kristuksen täydellinen hengellinen siunaus ilmestyy. Minä antaudun Jeesus sinulle. Minä antaudun Jeesus sinulle. Tuli saa polttaa roskat. Tuli saa polttaa roskat. Pimeys saa paita. Pimeys saa paita. Kirkkauden tulee ilmestyä. Kirkkauden tulee ilmestyä. Tule pyhä henki. Tule pyhä henki. Valta ja täytä minut. Tanko, valta ja täytä minut. Kiitos, että tämä on kaikki lahjaa. Kiitos, tämä on kaikki lahjaa. Ja se on minun tanko. Se on minun tanko. Aamen. Omistaja iloitse. Aamen. Tanko. Kiitos Jeesus. Okei. Okay. Pidetään tauko.